Mä yleensä ainakin katon niinku videoita tällä ja sitten, tai sitten niinku täällä mä saatan piirtää tai kirjoittaa jotain. Mä tota kans päivitän, kun mulla on blogi, niin mä päivitän sitä ja sitten YouTubeen laitan videoita. Mä oon harjoitellut täällä tekemään näitä numeroita ja mä saan laskea 100. Erittäin hyvä, että tällaisessa taloudellisesti niukassa tilanteessa tietohallinto on nimenomaan päättänyt aloittaa digitalisoinnin lapsista ja nuorista. Siinä on se lähtökohta, jolla on tulevaisuus. Hankitaan 16 000 tablettia niin, että kaikki Vantaalla opiskelevat lapset ja nuoret pääsevät digitaalisen opetuksen piiriin. Tämä ei jää riippumaan kiinni siitä, onko vanhemmilla varaa hankkia koneita, onko kotona verkkoa ja niin edelleen. Se oppilas niin kuin muuttuu sitä oppimateriaalin kuluttajasta enemmän tämmöistä niin kuin tuottajaksi. Ja mä oon ainakin pistänyt merkille, että ajattelun taitoja tämä niin kuin kehittää, kun sitä asiaa ei vastata, vaan se tuotetaan ja esitetään toisille näillä luovilla tavoilla niin kuin äänittämällä tai kuvaamalla. Se voi olla teknisessä työssä työn dokumentointia sen jälkeen, kun se on valmistunut. Tai sitten se voi olla englannin kielessä keskustelutehtävä, joka äänitetään. Tai se voi olla vaikka liikennekasvatusta ja suojatiesääntöjä varten tehdä ohjevideoa. Minun työ muuttuu aika paljon siitä luokan edessä opettamisesta semmoiseksi materiaalin järjestelijäksi ja oppimisen ohjaajaksi. Kyllähän se varmaan paljon kivempaa on tehdä tehtäviä näillä, että ei ole mitään lankoja edessä ja toimii langattomasti, verkot sun muut. Hyvin pieni kevyt kapistus, niin on siellä tehtäviä paljon mukavammista tehdä. Meillä on nyt ollut käytössä sellainen nettisivu, mihin palautetaan näitä tehtäviä. Niin se on tosi kätevä ollut siinä, että voi tehdä just tehtäviä tällä tabletilla ja palauttaa niitä sinne verkkoon. Ja se on silleen paljon nopeuttaa niin kuin opettamisen toimintaa. Mun mielestä se on hienoa, että jos olisi kaikki oppimateriaalin nettiin, niin tarvitsisi vaan kantaa tällaista mukana. Ja sitten tietenkin kirjatkin olisi varmaan halvempia se ostaa netistä. Mä käytän YouTubessa olevia videoita ja kun on tabletti, niin oppilas voi omaan tahtiin tehdä sitä asiaa tai harjoitella sitä asiaa. Se mikä muuttuu on oppilaiden tapa oppia ja sitten myös se, että millä lailla me koulussa huomioidaan se, että oppilaan tapa oppia on erilainen kuin 10 vuotta sitten. Mun mielestä ainakin täällä menolla jokaisen pitäisi osata käyttää jotain tablettia ja kännykkä ihan kunnolla. Mun vielä voi etsiä tietoa netistä, jos ei ole tarpeeksi kirjassa. Koko se maailma, joka on kirjoja paljon laajempi ja ennen kaikkea vähemmän jäykkä ja paljon nopeampi, koko se maailma edellyttää uudenlaista tapaa suhtautua asioihin. Se on luovuutta ja omatoimisuutta. Ja mä uskon, että työelämävalmiudet ovat parempia tällaisen koulun jälkeen kuin jos käydään perinteistä koulua.